Iso pannu, oletko valmis puhumaan vaippavauvasta? Hyvä on, minä kerron. Kauan sitten minun äitini ilmoitti minut söpöin vauvakilpailuun. Voitin. Ja se pilasi elämäni. Minä tulin tunnetuksi vaippavauvana. Se painosi minua koko lapsuuteni. Voitte kuvitella, millaista koulu oli vaippavauvalle. Sen takia minä päätin polttaa ne kaikki! Säteet olivat hiipumassa, minä sanoin muikku. Sillä välin teidän kahden oli pakko tapella.